Niin, tässä on se mesta, missä oli se toi tykki pysyssä. Mä pommitin granaatille aikaa sitten sen pois siitä. Noin. Okei, elikkä tuolla saadaan toi väistymään. Elikkä tää nyt ei ollutkaan mikään isompi operaatio siis, toisin sanoen. Hyvä, se on tehty eteenpäin. Ja Tuota, mihinkään mä sit haluan mennä? Ah, tästä. Osuu! Noin. Ha, eikö se tämän vaikeampaa ollutkaan? Loistavaa. Synnynnäinen. Nyt näyttää vähän epäilyttävältä. Eihän tossa, toihan ei voi olla kun ansa. No niin, sitähän se olikin. Pitäisikö mun tolla yrittää rajauttaa joku hengiltä? Missä se on? Varmasti oli ukko vähän aikaa sitten. Mihin se meni? Ei ole vielä varmasti kuollut. Tai sit se on. Joo. Että tuota. Tällaista peliä. Kuka mistä? Mitä? Joo. Otan mä ihan kunnolla vielä kerran. Otan tommonen. Mennään tähän. Terveisiä. No niin, kuolikohan? Ei sekään nyt vielä mikään järin hyvä suoritus olla, mutta tällä mennään. Ai! Jep, jep. Damage tulee kyllä otettu aika reippaanlaisesti. Mut mä näkisin tossa laatikkoa ja jotain muuta, niin joink! Sitten mä kuulen myös kirpun, mutta se ei oo kai vissi vielä mikään suoranainen ongelma. No joo, tähän ammuksia, onko? On. Ja haluaks mä tonne? Kattomaan. Jees, taskus! Säikähin. Vieläköhän se on hengissä? Ha! Kyllä! Kerrankin tää homma menee kuin elokuvissa. Tallennus. Jaha, ja siinä ei sit tietenkään ollut muuta. Ei. Niin elikkä mä oisin voinut... No. Nyt tiedän. Ja, no. Eikä siinä muuta kuin taas tällä härvelillä eteenpäin.
mihin suuntaan tää kulkee. Eteenpäin. Hyvä. Ei ole hyvä. Otanpa. Tähän on sen verran ammukset uskaltaa ehkä käyttää. Vieläköhän niitä on täällä? Save? Hyvä. Aha. Että tollainkin olisi voinut hommaa hoitaa. No, ei se mitään. Nyt meni näin. Tuolla on muuten niin kirppu. Silti olen menossa. No. Jii. Joo, vasta seivasin. Tulta päin. Ai että. Tuota, nyt ei ole ihan hirveen hyvä meininki. Näin. Otanpas vähän uusiksi. Näitä mä en saa. Miten niin en saa kyytiin? Ai nyt pystyy lataamaan aseen, selvä. Hyvä, helttiä. Ja... Hui! No, älä mene sinne suojaan. Noin. Se on kyllä koko örkki. Mennäänpä moikkaamaan. Noi. Ii! Rapuja, pentele. Saakeli rapu! Ja uudestaan. Että mä vihaan noita. Onks se? Se on dead. Hyvä. Rupetaanpä teetä tässä sitten välilleni. Kyllä, teetä. Ja toi ei aukee. Täällä mä... Onks tossa missä mä tulin tänne kerrokseen? On varmaankin, katoppa. No hyvä, ettei nää sankarit sitten onnistunut pistää mua hengiltä. Haluanko mä... Varmaankin halusin vääntää sen. Ja... No. Menepä nyt. Yli. Haluankohan mä tonne ylös käymään? Kyllä mä varmaan. Jos nyt yrittäisin olla kuolematta, jos vaikka tähän tämmönen temppu. Kuolikohan se? Jep. Loistavaa. Sen kunniaksi. Vittu! Kuole! Noin! Näitä saa... No ei, totta kai näitä saa ammuksia. Töö! Ja tuot... Ui! Tää! Säikähdin. Myönnän. Kyllä. No. Se taas vähän... Otin tätä hommaa taaksepäin, mutta... No.
Mikä on se? Mikä kilis? Jotenkin mulla on semmonen kutina, että se olisi ollut joku miina tai joku tämmönen, mikä ilmoitti valmiutta, mutta ei näytä nyt oikein siltä. Onhan siinä. Eli siis tänne. Pentele yritti tappaa minut. Pelaa. Hei, mut toihan näyttää. Siltä tonne pääsee. Toisin sanoen mä meen sinne. Joo. Jossain vaiheessa pelin alkua mä olin sitä mieltä, että mä en näihin ränneihin tykkää mennä, mut... On tää oikeastaan siirrettävämpää kuin noiden solttujen kanssa mälvääminen. Nyt on muuten niin selkeä kirpun paikka, ettei mitään. Pystynkö mä tästä sit niputtaa? En. Perkele! No! Sanoinko mä jotain sitä kirpusta? Olihan se kuitenkin. Sitten. No. Ei se minkään. Saatais kuitenkin sen verran, että helaa, että kaikki ne röytämisineenkin, se jopa taisi kannattaa. Sehän ootte kunnon juoksut. Oliko siellä kaveria? Kovasti. Ihan kuulossa sitten. Noi. Mä en oo menettänyt vähän aikaa helttiäkään. Tähän menee aivan uskomattoman hyvin. Sen kunniaksi. Ja... Koska mä pelkään, että tuolla on jotain sälää, niin... Poimp! Ja koko ajan vaan paranee tää meininki. Hyvänen aika. Pitäisikö sen kunniaksi ihan hörppää teetä? Kyllä. Ja tältä puolelta... Niin täällä on noin miinat, noin vois kyllä ehkä... ...raivata... ...pois. Mitä mä sitten täällä haluan tehdä? No enkä kyllä lähde näitä jalkaisin kulkemaan. En. Kostoksikaan en lähde. Niin mä kävin nyt raivaamassa miinoja ja jätkiä sieltä pois. Elikkä... Pitäisikö nyt ymmärtää, että tää oli vähän tämmönen niin kuin side-träkkäys. Näinkö? Se... Mikä se oli? Ja tossa on... Ase ja... No, niitä ei saakaan enää kyytiä. Harmi. Noin. Flip. Ja... Ihan pokkana eteenpäin. Pitäisikö vähän varovaisemmin edetä? Kuitenkin. Okei, tässä oli ne. Ne. Miinat. Täällä oli kaikki aika lailla dead. Joo. Tänne... Hämähäkkivaistoni